Tiedätte kyllä, otetaan hyrkkely matsi. Kyllä. Paljon sulla paino? Sama verran kuin viimeksi. Mitä on muuttunut? Pituus. Sama verran. Alright. Ja mä oon Jere. Jere PVP nimellä tunnettu ja mulla on, viimeksi kun mä katsoin, niin mulla oli 68 tai 69, mutta kyllä mä uskoisin, että 70 ainakin, jos niin kuin sanotaan maksimin. Mutta sitten vielä pituus on ainakin mun tietäkseni edelleen sama, joten 1,86 senttimetriä. Mutta ei tässä kummempaa, aloitetaan matsi pikkuhiljaa. Ja aika. Se oli eka erä.
Pisteellä Jere. PVP. Hyvä matsi. Olen siinä. Kyllä. Wah! Joo, tämmönen ottelu oli tällä kertaa ja oli kyllä melkoinen ottelu. Mitä mielipidettä Arielilla on tähän matsiin Ari Hudilla? Että hyvä treeni se oli. Hyvä treeni. Mitä mieltä sä olit omasta suorituksesta tähän matsiin liittyen? Että ei ole niin kuin viimeksi kutakään. Niin, ei kääntynyt selkä, että jopa mullakin tuli niin kuin enemmän haastetta tähän matsiin. Ja sen takia sitten joutui lopulta pisteellä päättää tänne. Että ei tullut mitään tiputuksia tai ylipäätään luovutuksia. Että molemmat taisteli loppuun asti. Että oli 3 erää ja jokaiselle erällä oli 2 minuuttia aikaa ja näin. Että ei tässä sen kummempaa. Kuvaajana oli Elkka. Ja tuomarina, mikä nimi olet? Mikä Valtteri. Nimi Valtteri ja sitten ei tässä kummempaa. Ei että tässä kummempaa. Kiitos kun katsoitte video, tykätkää jos piditte. Ja kommenttiin saa laittaa alas, mitä mieltä te olitte matsista ja mitä kaikkea sitten keksittekään sinne. Ja tilatkaa kanava, ei mulla sen kummempaa. Se on morjens.